Niin konkari kuin keltanokkakin kaipaa välillä tuoreita ideoita ja uutta potkua ryhmätoiminnan suunnitteluun. Siksi 8 vammais- ja kansanterveysjärjestön yhteistuumin päätettiin koota yhteen ryhmätoimintaan sopivia menetelmiä, pelejä ja leikkejä. Näin syntyi Lassoreppu. Lassoreppu on siis kokoelma toimiviksi todettuja tekemisiä erilaisille ryhmille, perheille, lapsille ja nuorille sekä vanhemmille. Niitä voit käyttää erilaisissa ympäristöissä, kursseista harrastusryhmiin ja perhetapahtumiin. Kaikissa tekemisissä toimitaan ilon kautta. Vuorovaikutuksen vahvistaminen, vahvuuksien löytäminen ja omana itsenään oleminen ovat tärkeitä. Kaikkea hyvää ja toimivaa olisi mahdotonta saada vain yhteen paikkaan, joten Lassorepusta löydät myös linkkejä sivustoille, joista löytyy hyvää tietoa ja tekemistä. Yksin ei kannata puurtaa. Yhdessä tekemällä syntyy aina enemmän. Voit osallistua Lassorepun täyttämiseen lähettämällä ideasi meille sivustolla. Käy siis katsomassa, mitä kaikkea repusta löytyy. Voit kokeilla ja soveltaa tekemisiä vapaasti. Toivottavasti löydät juuri sinun ryhmääsi sopivaa puuhaa. Repullisen riemua ryhmätoimintaan löydät osoitteesta www.lassoreppu.fi. Kipaise heti kurkistamaan!